Oletko joutunut ajokieltoon? Ei hätää. Sinun täytyy vain suorittaa ajokieltokoulutus, jotta pääset takaisin liikenteeseen, ja se on helpompaa kuin luulet. Ajokieltokoulutus on 4 teoriatunnin mittainen kurssi, joka auttaa sinua ymmärtämään liikenneturvallisuutta ja välttämään riskikäyttäytymistä. Koulutus suoritetaan etänä. Voit käydä sen vaikka kotisohvaltasi. Näin suoritat ajokieltokoulutuksen helposti ja nopeasti. Ilmoittaudu ajokieltokoulutukseen verkossa. Suorita kaikki 4 verkko-oppituntia. Oppitunnit suoritettuasi saat todistuksen sähköpostiisi. Todistus sinun tulee toimittaa poliisilaitokselle. Ajo-oikeutesi palautuu, kun sinulle määrätty ajokielto loppuu. Muista, ilman tätä koulutusta et saa ajo-oikeuttasi takaisin, joten älä viivyttele. Ilmoittaudu ajokieltokoulutukseemme jo tänään ja varmista ajo-oikeutesi palautuminen mahdollisimman nopeasti.